Moniin sähkötöihin liittyy valokaaren aiheuttama vahingoittumisvaara. Vaarallisimpia ovat kohteet, joissa oikosulkuvirta on suuri. Onnettomuusriski on suurempi, jos työtä ei tehdä jännitteettömänä tai se tehdään jännitteisten osien läheisyydessä. Tapaturmia on sattunut keskus, jakokaappi, muuntamo, kytkilaitos ja pylvästöissä sekä kahvasulakkeiden vaihdossa, jos sulakepalamisen syynä on ollut oikosulku, eikä syytä tähän ole selvitetty. Laitevika, työntekijän tai laitteiston virheellinen toiminta voivat aiheuttaa valokaaren. Asentaja on voinut käyttää eristämätöntä käsityökalua tai mittajohdinta, tai hänen rintataskustaan on pudonnut esineitä. Syynä on myös voinut olla virheellinen tieto kohteen jännitteettömyydestä. Valokaaren aiheuttamat palovammat syntyvät lämpösäteilyn ja sulan metallin roiskeiden vaikutuksesta. Valokaaren ytimessä lämpötila on jopa 10 000 astetta, joten se sytyttää helposti tavalliset materiaalit. Valokaari oikosulun palamistuloksena syntyy lisäksi myrkyllisiä kaasuja, kuten kupari- tai alumiinihöyryjä ja hiilimonoksidia. Ilman lämpölaajentuminen synnyttää voimakkaan äänen, ja valokaaren kirkas valo voi aiheuttaa hetkellisen sokeuden sekä tilapäisen sarveiskalvovaurion. Useimmiten lyhytkestoisissa valokaarionnettomuuksissa vahingoittuvat silmät ja kasvot. Pitempikestoisessa valokaaressa vahingoittuvat paljaat kädet, koska tällöin uhri ehtii nostaa kädet kasvojen suojaksi. Toisen asteen palovamma syntyy, kun ihon lämpötila nousee 55 asteeseen. Vaatteiden syttyminen laajentaa palovamma-aluetta ja palovammat ovat syvempiä, jos vaate sulaa iholle. Eurooppalaiset suojaindirektiivit, jotka on Suomessa vahvistettu valtioneuvoston päätöksinä, edellyttävät, että työpaikoilla käytettävät henkilösuojaimet ovat CE-merkittyjä ja että ennen suojainten valintaa tehdään riskiarviointi, jolla arvioidaan eri työkohteiden valokaaririskiä lisäävät tekijät ja riskin suuruus nimellisjännitteen, oikosulkuvirran ja katkaisuajan perusteella. Valokaaririskiä vähennetään ensin teknillisillä ja organisatorisilla keinoilla. Riskiä voidaan pienentää laitteistojen uusimisella ja valokaarivahtien käytöllä. Ohjaussulakkeiden vaihdon aiheuttamiin vaaratilanteisiin voidaan varautua muun muassa ohjausjännitepiirien muuntajilla ja valokaarireleillä. Työt suunnitellaan etukäteen ja suoritetaan jännitteettömänä tai käytetään kauko-ohjausta. Koulutuksella varmistetaan turvalliset työtavat. Nämä tilanteet, mitä tässä on, nämä on syntynyt lähinnä kokemuksen pohjalta, että niin ei ole simulointia pahemmin käytetty. Jäljelle jääviä vaaroja vastaan valitaan tyyppitarkastetut ja CE-merkityt suojaimet ja suojavaatteet. Koska laitteistot valokaarivaarallisissa kohteissa vaihtelevat, ei voida määrittää yhtä kaikissa tilanteissa suojaavaa suojainkokonaisuutta. Koska suojavaatetta käytetään koko työpäivä, on löydettävä suojaavuuden ja käyttömukavuuden suhteen paras kompromissi, jota käytetään myös kuumana kesäkautena. Kun oikosulkuvirta ei ole korkea, voidaan normaalilla paloturvallisella suojavaatteella suojautua kohtalaisen hyvin. Palovammoja voi kuitenkin syntyä, jos suojavaatteen alla ei ole lisäsuojaa antavaa alusvaatetusta. Suuremmilla oikosulkuvirroilla tarvitaan useammasta paloturvallisesta vaatekerroksesta koostuvaa suojavaatetusta. Tärkeää on suojata myös paljaat kasvot ja kädet.
Visiirin kasvojen suojaamiseen tulee olla vähintään 1,4 milliä paksu ja tunnus 8 suojaimen merkinnöissä osoittaa, että suojain soveltuu valokaarivaaralliseen työhön. Kun tarvitaan suojausta vain valokaaren termisiä vaikutuksia vastaan, valitaan suojakäsineet kuumuutta vastaan EN407 mukaisesti, ja kun tarvitaan lisäksi eristäviä käsineitä, valitaan jännitetyökäsineet jännitettä vastaavan luokan EN60903 mukaisesti. Koska valtioneuvoston päätöksen yleisiä vaatimuksia selittävää harmonisoitua eurooppalaista standardia ei ole, sovelletaan sähkömiehen suojavaatetuksen tyyppihyväksynnässä CE-merkin saamiseksi standardin EN ISO 11612 luokkien AB1, C1 vaatimuksia. Lisäksi vaatteelle voidaan tehdä valokaaritesti joko 4 tai 7 kiloampeerin virralla. A-koodi merkinnässä tarkoittaa, että materiaali täyttää syttymis- ja liekin leviämisvaatimukset. Kangas ei tällöin syty eikä jatka palamista altistettaessa se 10 sekunnin ajaksi pienelle bunsen liekille. Kankaaseen ei myöskään synny reikää. B1 tarkoittaa alinta suojaustasoa liekkikuumuudelta ja C1 alinta suojaustasoa säteilylämmöltä. Valokaari testatussa vaatteessa luokka 1 tarkoittaa, että testi on tehty 4 kiloampeerin virralla. Markkinoilla on runsaasti materiaaleja, jotka täyttävät nämä vaatimukset. Kankaat on valmistettu esimerkiksi palosuojatusta puuvillasta, puuvillapolyesteristä, erilaisin sekoitesuhtein tai aramiidista ja aramiidisekoitekuiduista. Valokaaritesti tehdään EN 61482 osan 1-2 mukaisesti. Sen määrittelemässä testausmenetelmässä valokaari saadaan aikaan alumiini- ja kuparielektrodeilla 400 voltin jännitteellä ja 4 tai 7 kiloampeerin virralla. Valokaaren kesto on puoli sekuntia ja kangas tai vaate on testissä 30 senttimetrin päässä elektrodeista, jotka on sijoitettu kipsikourun sisään. Vaatimukset täyttävä kangas tai kangaskerros ei saa jatkaa palamista yli 5 sekuntia valokaaren sammumisen jälkeen, se ei saa sulaa sisäpuolelle asti eikä siihen saa tulla yli 5 mm reikää mihinkään suuntaan. Lämpötila materiaalin sisäpuolelle ei saa nousta yli 24 asteen kaikissa 4 rinnakkaistestissä. Valmiin vaatteen testissä ei mitata lämpövuota. Testin jälkeen vaatteen kiinnittimen tulee toimia, saumat eivät saa aueta, eivätkä lisätarvikkeet saa huonontaa vaatteen suojausta. Testitilanteessa 4 kiloampeerin virralla yksikerroksisen 320 gramman neliöpainoisen vaatimukset täyttävän palosuojatun puuvillakankaan läpi pääsi noin 70 kilowatin neliömetriä kohden suuruinen lämpövuo. Tämä ylittää palovamman syntymiseen tarvittavan lämpövuon. Kun saman kankaan alle lisättiin puuvillapaita, oli kerrosten läpi mennyt lämpövuo enää noin 20 kilowattia neliömetriä kohden. Vaatteen taskut on suunniteltava niin, että ne estävät esineiden putoamisen niistä. Läppä suojaa vetoketjua roiskeilta ja sulamiselta. Lujuus ja kosteuden hylkivyys ovat myös tärkeitä valittavan vaatteen ominaisuuksia. Vaatteet on pestävä säännöllisesti, etteivät epäpuhtaudet huononna suojausta. Pesuissa noudatetaan valmistajan antamia pesuohjeita. Tällöin palosuojaus säilyy parhaiten vaatteen käyttöiän. Jos vaate on kostunut palavasta liuottimesta, se palaa kuin soihtu altistuessaan valokaaren aiheuttamalle kuumuudelle, vaikka se olisi valmistettu palosuojatusta materiaalista. Puhdas, hyväkuntoinen ja oikein käytetty vaate suojaa parhaiten.